Suomen kielessä on erilaisia sanoja, erilaisia sanatyyppejä, ja niiden kanssa joskus on vähän ongelmallista, erityisesti kun kirjoittaa. Mutta mennään katsomaan muutamia erilaisia tyyppejä. No, nyt ihan ensin meidän pitäisi löytää jotakin, mikä on ohutta. Mä ajattelen, että ehkä tämä tässä on aika ohut heinä. Se on ohut. Ja täällä tämäkään ei ole nyt kauhean paksu, mutta tää on paksu. Tää on ohut. Mä olen aika lyhyt ihminen, mutta jos on 2 metriä pitkä ihminen, niin sitten hän on pitkä. Tässä on ohut. Mä olen lyhyt. Mä katson nyt ohutta heinää. Mä katson nyt tällaista ohutta heinää. Ja mä olen aina ollut tällaisena lyhyenä ihmisenä. Mua pidetään lyhyenä ihmisenä. En ole kovin pitkä. Nyt on aika kuuma. Ja mä haluaisin juoda vähän olutta. Mä pidän oluesta. Mä juon mielelläni olutta kuumalla ilmalla. Pidätkö sä oluesta? Tykkäätkö sä siitä? Mä olen lyhyt ihminen. Täällä on tällainen aika paksu runko, mutta tässä mä pidän nyt kiinni tällaisesta ohuesta oksasta. Ja nyt mä menen oluelle. Mennään juomaan olutta. Mikäs tää on? Se on käpy. Mä pidän kiinni nyt kävystä. Mä pidän kiinni nyt kävystä. Katson käpyä. Tiedätkö mikä puu tää on? Tässä on käpy. Ja tuolla on, onko se kuusi? Ei, jos se on mänty. Mä katson nyt mäntyä. Ja mä voin vähän ottaa kiinni männystä. Mä otan kiinni männyn oksasta, männystä. Mänty, käpy. Ne on myös yksi sanatyyppi. U tai y siellä sanan lopussa. Tiedätkö mikä tämä on? Tää, jos on pieni, niin tää on kivi, mutta tää iso on kallio. Mä taputan nyt kalliota. Tässä oli mänty, käpy ja kallio. Mä taputan kalliota. No, kallio on vähän tällainen isompi kivi. Mitäs täällä vielä on? No, tiedätkö sä, mä otan tästä muutaman tällaisen, tuolla on joku ötökkä. Ötökkä. Mä luulen, että tällä ötökällä ei ole kauhean hyvä kunto, se on ehkä kuollut. Mutta tässä on tällainen heinä tai ruoho, heinä. Mä pidän nyt kiinni heinästä. Tässä on tällainen heinän korsi. Mä pidän siitä kiinni. Täällä maassa on tikku. Mä pidän nyt tikusta kiinni ja nyt mä heitän tikun kalliolle. Mä heitin tikun tonne kalliolle. Täällä on, nää on kyllä nyt aika samantyyppisiä puita kaikki. Katotaas, tässä on yksi eri puu. Tiedätkö mikä puu tää on? Täällä on tällaisia pieniä
Tää on marja täällä, mutta mikä puu tekee tällaisia marjoja? Täällä on muuten tosi paljon näitä. Mikä tää puu on? Se on kataja. Me katsomme nyt katajaa. Me katsomme nyt katajaa ja mä otan katajasta kiinni. Ja katajassa on marjoja, tosi paljon katajan marjoja. Niistä voisi tehdä hyvää teetä. Tää onkin tosi iso kataja. No täällä maassa on, tää on varpu ja tässä on myös varpu. Tiedätkö minkä marjan varpuja nää on? Mikä marja kasvaa tähän? Se on mustikka. Mustikan varpu. Mä pidän mustikasta. Pidätkö sä mustikasta? Tämä on puolukka. Tämä on puolukan varpu. Pidätkö sä puolukasta? Tykkäätkö sä puolukasta? Tässä on kauniit lehdet. Tämä on puu. Kun sä olit lapsi, niin kiipesitkö sä puuhun ylös? Mä kiipesin ja joskus mä myös putosin puusta. Tää on arvokas puu, kallis puu. Jos esimerkiksi sä teet parketin tästä puusta, se on kallis. Tämä puu on tammi. Se on tammi. Tammiparketti on kallis parketti. Tässä mun takana on kuollut puun oksa. Se on kuollut. Täällä on jostakin syystä tässä puussa on täällä alhaalla aika paljon kuolleita puun oksia. Samanlaisia sanoja väsynyt, kuollut, kyllästynyt. Siellä sanan lopussa on nut tai nyt. Nää on kuolleita puun oksia. Ja ne roikkuu, ne on vähän surullisen näköisiä täällä. Mutta mennään katsomaan, tuolla on aika kaunis paikka. Tässäkin on vielä yksi kuollut puunoksa, mutta siellä sen takana pilkottaa aurinko. Kello on tällä hetkellä ehkä noin 10 illalla. Ja me ollaan nyt tällä hetkellä Etelä-Suomessa. Etelä-Suomessa tämä aurinko nyt on heinäkuun alkupuolisko vielä, niin tämä aurinko se kyllä laskee ja ihan pimeetä on tuossa puolen yön jälkeen tai oikeastaan siinä ehkä 1-2 jälkeen. Mutta sitten jos me mennään Lappiin, niin tähän aikaan aurinko ei oikeastaan laske lainkaan. Se käy siellä taivaan rannassa ja sitten se jatkaa nousua takaisin ylös. Mutta vielä täälläkin tähän aikaan kesästä on varsin valoisaa yöllä. Aurinko laskee. Siellä sä voit nähdä, siellä vähän hyttyset lentää tuolla auringon edessä. Ehkä ne ei näy siinä videossa, mutta aurinko on pilkottaa puiden välistä ja on ihan oranssi tällä hetkellä. Se värjää ton taivaan rannan kauniisti. Nyt ollaan vielä metsässä. Ollaan metsässä. Pidätkö sä metsästä? Mä tulin tänne metsään äsken. Ja nyt mä olen metsässä. Kohta mä menen metsästä pois.
Mutta katso, nyt on ollut ehkä myrsky. On ollut ehkä myrsky. Tällainen puun oksa. Tää on iso puun oksa. On pudonnut. Nyt mä katson. Joo, se on ehkä pudonnut tuolta läheltä yhdestä puusta. Tässä on oksa, on pudonnut maahan. Voi olla, että salama on iskenyt siihen tai sitten oksaan on osunut jotakin. Tai se on ollut liian raskas puulle ja se on pudonnut puusta tähän alas. Täällä on tällaista kaarnaa tai tää on puun pinnassa, jossa sytytät esimerkiksi tulen, niin tää kaarna tai puun pinta on tosi hyvää sytykeainetta. Tää on männyn oksa. Mänty on tiputtanut oksan tai tämä oksa on pudonnut männystä. Emme tiedä historiaa. Mutta täällä maassa me nähdään myös, täällä on tosi paljon pieniä tikkuja ja oksia ja nämä on havuja, havunneulasia. Ne on ehkä tästä puun oksasta pudonnut. Ja sitten täällä on vielä paljon käpyjä lisää. Täällä puun rungolla on pieniä vierailijoita. Siellä on pikku muurahaisia. Ne kiipeää. Ne kiipeää puuta pitkin. Katsotaan, ne vähän häiriintyy nyt, kun mä laitan mun sormen tuohon. Yksi muurahainen melkein kiipesi mun sormelle. Täällä on paljon muurahaisia. Katsotaan, mistä ne tulee. Täällä kun me mennään alas, niin tuolla näkyy tosi paljon. Nää on tämmösiä ihan tavallisia perusmuurahaisia, työmuurahaisia, ja niillä varmaan on pesä tässä jossakin lähellä, koska niitä kulkee tuolla. Ne menee tätä puun runkoa pitkin ylös, mutta miksi, sitä minä en tiedä. Tiedätkö sinä? Tässä on kaarnaa. Ne kävelee täällä. Tässä meidän polulla, tässä menee polku, eli polku on pieni tie metsässä. Tässä meidän polulla on tällainen puun osa. Tiedätkö mikä tämä nimi? Katsokaas kuinka paljon muurahaisia täällä kulkee. Tää taitaa olla ihmisten polku, mutta tää on myös muurahaisten polku. Muurahainen ja ihminen, ne ovat samanlaisia sanoja myös, ja myös minä olen nainen. Täällä on muurahaisia ja sitten myös ihmisiä kulkee tällä polulla. Mutta tämä on juuri. Ja jos sä haluat suojella luontoa, niin se on tosi hyvä, että sä et kauhean paljon tallaa tätä juurta. Sä voit astua tässä polulla sillä tavalla, että sun jalat eivät osu tuohon juureen, niin silloin se juuri pysyy hengissä ja voi hyvin ja sä et vahingoita sitä puuta. Täällä erityisesti nyt, kun me ollaan kalliolla, täällä on kallio, täällä on paljon kiviä ja näillä juurilla ei ole paljon paikkoja, mihin ne menee sinne maan sisään. Täällä näkyy sen kallion lisäksi, täällä on paljon tällaisia kiviä. Ja monessa paikassa nämä kivet on jäänyt tällä tavalla vähän töröttämään tänne metsään. Tässä on vähän tällaista jäkälän tyyppistä täällä. Vähän jäkälää täällä kiven pinnalla. Ja on kauniita eri värejä, harmaan eri sävyjä. Tässä on vähän vihreää, harmaata, tällaista graniitin harmaata ja vaalean harmaata. Erilaisia värejä voidaan nähdä. Tuolla myös
tuolla kauempana on erilaisia kiviä. Ja nämä on jääkauden aikana tänne valuneet ja jääneet. Ne ovat kuluneet jääkauden aikana, kyllä. Nämä on vähän pienempiä kiviä. Tässä on tällainen pieni kivikasa. Tätä puuta me ei varmaan katsottu aikaisemmin. Tiedätkö, mikä tämä on? Se on pihlaja. Siihen tulee syksyllä punaiset marjat. Ja pihlajan marjat tee on tosi terveellistä. Sitä voi myös keittää itse kotona. Voit kerätä.